Miau. Minä olen Mirri Kissa ja tämä on uusi showni. Onko teidän kesä mennyt mukavasti? Minun ainakin on. Sillä olen ollut rannalla paljon. Olen myös valmistellut tätä showta. Tämä on siis minun show ensimmäinen osa. Ensi jaksossa meille tulee joku julkkisvieras. Voitte lähettää toiveitanne julkkisvieraista, sillä otan ne ilomielin vastaan. Nyt on kuitenkin tämän shown loppu ja ensi showsta tulee pitempi. Heippa!